Miksi Paatilainen veikkausliiga alkanut? Päällimmäiset miettivät ainakin sen kohdalta. Fantastista, hieno asia, että futiskausi on alkanut ja täällä ollaan. Hongan ensimmäinen kotimatsi Vepsua vastaan ja ensimmäinen jakso on ollut erittäin pirteitä futista. Niin, minkälainen ottelu on ollut tähän asti? No mä oon todella iloinen siitä, mitä mä oon nähnyt ekalla jaksolla, että molemmat joukkueet pyrkii pelaamaan hyvin syöttöpeliä ja positiivista futista ja hyvää hyökkäyspeliä monella miehellä ja se ei ole vaan semmoista kyttäilyä, että pidetään oma pää nollilla ja tietysti puoliajalla 1-1. Ainoa paikkakunta, missä on tehty maaleja puoliajalla ja valittiin oikea matsi. Pelaajat on niin kuin yksilötasolla niin mun mielestä osoittanut erittäin hyviä otteita ja näkyy selvästi, että treenikentällä on tehty asioita ja pelaajat on valmiita.